Miksi kannattaa panostaa parisuhteeseen? Joskus voi kotona mennä arki vähän sellaiseksi, että kun tullaan töistä ja koulusta väsyneenä ja stressaantuneena ja ehkä nälkäisenäkin kotiin, niin koti on sitten se paikka, jossa kaikki tunteet näytetään ja ajatellaan, että siellä ei tarvitse enää jaksaa yrittää olla hyvän tuulinen. Ja toki koti onkin tällainen levonpaikka myöskin, mutta siellä täytyy ottaa myös niitä perheenjäseniä huomioon, jotta perhesuhteet säilyy hyvänä. Ja niistä oikeasti kannattaa pitää huolta ja niitä kannattaa ajan tarkoituksella tietoisesti rakentaa, huoltaa ja pitää kunnossa. Sillä kaiken työn, vapaa-ajan ja muiden ystävyyssuhteiden jälkeen perhesuhteet ja parisuhde ovat ne, jotka sinulla ovat ja pysyvät, vaikka sinulta menisi koko omaisuus ja muut ystävyyssuhteet poikki ja terveyskin vielä. Niin perhesuhteet, perhesiteet, ne on sellaiset, että ne pysyvät ja säilyvät, jos sinä vain mahdollistat sen. Sillä ne ovat ne kaikkein kestävimmät tässä koko maailmassa. Perhe on se aivan viimeinen tuki ja turva ja tukiverkko, silloin kun yhteiskunnankin tukiverkot pettävät. Jos sinulla siis vielä on perhe, puoliso tai lapsia, niin niistä suhteista kannattaa ehdottomasti pitää kiinni ja niiden eteen kannattaa nähdä vaivaa ja tehdä työtä. Ja kun sinun ja puolisosi välit ovat kunnossa, koko perhe voi paremmin ja vanhempien hyvän parisuhteen voimalla pystytte selviämään kaikenlaisista haasteista.